Kalastajaradio on kaikkien kalastuksen harrastajien oma podcast. Kalastajaradiosta kuulet vinkkejä erityyppisiin kalastusmuotoihin, missä kautta milloin kannattaa kalastaa ja mitä, kohtaat ajankohtaisia aiheita, vieraita ja monia kalastusaiheisia tarinoita. Kalastajaradion tuottaa Kalastajan kanava. Kalastajaradion Turun toimitus ja kaikkien katukalastajien suojeluspyhimys Niko Satto tässä morjesta. Ollaan poikani Veikon kanssa menossa Street Fishin kilpailuihin Turun keskustaan. Ja kyseessä on siis Suomen vapaa-ajankalastajien keskusjärjestön kilpailu, joita pidetään 15 paikkakunnalla Suomessa tänä vuonna. En tiedä kuuluuko sateenropina sieltä läpi, mutta mielenkiintoiset olosuhteet on, eli todella kova vesisade tällä hetkellä Turussa ja tässä vielä hetki istuskellaan autossa ennen kuin mennään kisapaikalle. Street Fishin kilpailussa kalastetaan 3 tuntia. Täällä Turussa se tarkoittaa Aurajokea tuossa Turun keskustassa. Suhteellisen lyhyt pätkä kuitenkin, eli kaikki on sillä kohtuullisen lähellä samalla alueella. Ja 4 pisimmän kalan yhteispituus on se, joka ratkaisee kilpailun voiton, ja niiden kaikkien kalojen pitää olla eri lajia, mikä tekee tästä mielenkiintoista, eli pitää osata kalastaa lajeja ja toisaalta pitää osata sitten kalastaa mahdollisesti vähän suurempia kaloja. Nämä on Turussa järjestetty 5 kertaa. Itse olen ollut 4 kertaa voittavassa joukkueessa, eli 2 kertaa Mikael Jaakkolan kanssa ensin ja sitten 2 kertaa Veikon kanssa. 1 kerran ollaan tultu toiseksi. Eli mestaruutta ollaan menossa puolustamaan. Ja mitäs Veikko, millä mielin vesisateeseen olet menossa? Tietysti lähdetään voittamaan niin kuin aina on lähdetty, että kyllähän se varmaan on tai onkin epämieluisampaa, mitä se on ennen ollut, kun on ollut lämmin ja hyvät kelit, mutta kyllä se vielä iloksi muuttuu sitten, kun niitä kaloja alkaa saamaan. No mitä sä ajattelet, minkälaisia kaloja pitäisi saada tänään, että voitto tai edes palkintopallisijoitus lohkeaisi? No mä ainakin kun on enemmän käynyt tässä just haukea ja kuhaa kalastamassa keväällä, niin siihen on ehkä jo pieni tatsi tässä, kun sitten taas jotta sais isoja onkikaloja, niin vaatisi sitä onkimiskokemusta tästä ehkä lähiajalta. Ja kyllä sitten jos nyt sais, kun tosiaan kuhaa ja haukea isompaa ahventa voi tuolta saada, niin kyllä niillä hyvä tulos tulee, jos niitä vaan sais. Joo, ja meillähän on sillä lailla käynyt, että me ollaan saatu eri vuosina kuhia ja haukia ja näin, mutta ei olla taidettu yhtenäkään vuonna saada niitä kumpaakin. Ja se olisi kyllä voittamisen ja yleensäkin pärjäämisen kannalta se voisi olla aika oleellinen asia, että ne isot petokalat tosiaan hauki, kuha 50-60 senttiset, niin ne on aika merkityksellisiä sitten sen hyvän lopputuloksen kannalta. No sen verran vielä ennen kuin tästä mennään sitten jo kilpailupaikalle, niin kysyn, että haluatko sä kuvailla vähän minkälaisilla vehkeillä me on lähdetty liikenteeseen? Tässähän on niinku 3 vapaa per henkilö on se rajoitus, niin mikä on se meidän arsenaali? No meillä on heittovapaa, jotta me saadaan jigi sinne päätyy just että haukea saadaan tällainen isompi jigi ja kuhaan tietysti myös. Ja sitten on heittoonki, jotta sit ei tarvii pitkien onkien kanssa sählätä, niin sieltä keskemmältäkin saa kalastettua sitten esimerkiksi lahnaa, ahventa. Ja sitten on 3 ihan normi onkea, 1 3 metrin, jotta pääsee sitä läheltä kalastamaan. Siitä saa sitten jos on vaikka jo petokaloja saatu kalastettua, niin sitten saa vaikka esimerkiksi ahventa voi hyvin saada siitä ihan reunastakin, niin helpompi käsitellä. Joo. Sanoiko se täkyongen, joka niin, meillä täkyonki, se on tietysti tärkeä. Ja täkykaloja meillä on norssia ja taitaa olla turpaa ja ehkä särkeäkin tuolla. Mutta eipä mitään.
kiitoksia näistä vinkkeistä ja nyt me lähdetään käpsyttelemään tuonne kisakeskukseen päin ja katsotaan kuin äijien käy. Palataan asiaan. Ollaan päästy tänne kilpailupaikalle ja täällä on vanhat tutut kilpakumppanit Juuso ja Samu paikalla. Milläs mielellä vesisateeseen lähdetään? No totta kai oli taas pakko tulla paikan päälle. Ihan hauskaa nähdä taas kavereita ja onneksi nyt loppus sadekin sentään ennen kisaa. Niin, näyttää hyvältä sen suhteen. No mikäs on tavoite tänään, paitsi voitto, mutta niin kuin kalan puolesta, että minkälaisia kaloja lähdetään hakemaan? No tavoite on saada kortti täyteen ja mieluiten siihen se yksi petokala, joko kuha tai hauki ja sit komea ahven, lahna, ehkä pasuri. Semmoinen voisi olla sellainen realistinen. Millä kuha tai hauki nousee tänään? Jikivälineet ja täkyonget on varattu mukaan. Että todennäköisesti ehkä molempia tullaan kokeilemaan. Noniin, se on hyvä homma ja samantyyppisiä eväin ollaan lähdössä kanssa liikenteeseen. Mitäs huomenna Uusikaupunki ja siellä kans paikan päällä vai? Kyllä, sinnekin tullaan jo. Noniin, oikein hyvä. Kiitos tästä ja toivotaan tsemppi kisaan. Kiitos, kireitä siimoja. Samoin, moi. Vapaa-ajan kalastajien keskusjärjestöstä Mikael Jaakkola on myös paikalla. Me ollaan Mikaelin kanssa pari kertaa oltu kisa voittamassakin, mutta nyt sä oot niinku pelkästään järjestävää seuraan. Joo, se on jännä, että sä et ole joutunut, kun mä luulin, että siinä käy silloin, kun voittaa liikaa, niin joutuu järjestämään. Mulla sanottiin koto jo, että ehkä vois päästä nuoret pojat tai mennä keskenään, ettei mun tarvi joka vuosi olla, mutta en mä vielä malttanut olla. Ei, kato, jotkut voittaa 5 kertaa jotain. Joo. Hei, onko osallistujamäärä niin kuin aikaisempiin vuosiin verrattuna aika samalla tasolla vai onko sade hätistänyt? Vähän pelättiin, että sade hädistää, mutta kyllä tästä rupeaa kohta kyllä tässä nyt yli 15 tiimiä ainakin lisää ja kaikki ei ole vielä. Kyllä tähän varmaan parikymmentä likemmässä ainakin tulee. Mä en muista paljonko Vimmuun oli, mutta varmaan sitä luokkaa. Onko sä ollut muilla paikkakunnilla? En oo, mä oon tässä vaan ja sit huomenna Ukissa. Niin justiin. Kyllä vaan. Mutta onko tietoa Aurajoen kalatilanteesta noin yleisesti ottaen? Samu tuossa väitti tässä käyneenä, että vaikeet on. Niin just. Koska tää helppo olisi ollut? No ei, joillekin se on helpompaa kuin toisille. Se on totta. Hyvä, mut hei kiitos ei tästä mitään. Ja kuullaan mahdollisesti kisan jälkeen. Kiitos. Yes. No niin, täällä on mulle vieraita kasvoja ennestään. Minkäs nimisiä kisaajia ootte? Virve ja Elias. No niin, terve. Ootteko ollut aikaisemmin? No vuosi sitten eka kerran oltiin. Mitäs silloin meni? 2 kuhaa saatiin ja varmaan sijoituttiin noin puoleen väliin koko kisassa. Niin justiin. Onko nyt tehty toimenpiteitä, käyty harjoittelemassa tai? No nyt tänä vuonna meillä on onki ja haavi. Viime vuonna meillä ei ollut. Niin justiin. Joo, se onki on tosi tärkeä täällä kyllä noiden särkikalojen kannalta ja haavi on kanssa aika oleellinen tosiaan. Hyvä näin. Mitäs ootteko te käynyt tässä Aurajoella niinku muuten kalastamassa? Ei olla, me ollaan tuolta Marttilasta, niin ollaan siellä päin kalastettu enemmänkin. Niin justiin. No niin, mutta ei muuta kuin tsemppiä kisaan, mennään kuuntelemaan kipparikokous. Kiitoksia. Kiitos. No niin Veikko, me ollaan 2 tuntia kisattu ja alkoi tosi hyvin ensimmäiseen puoleen tuntiin 61-senttinen kuha ja 68-senttinen hauki. Ja sitten sä saat alle 18-vuotiaana 5 senttiä tasoituspisteen. Meillä on 134 senttiä koos, mikä on tosi hyvä tulos ja sillä luultavasti ihan kohtuullisesti pärjää tämän päivän kisassa. Särkikalat on tuottanut vaikeuksia, ei ole yhtään lahnaa, pasuria muuta. Mitä siihen sanot? No se on sinänsä ihme nähdä, koska ennen on tullut, ja ahven on myös, sitäkään ei ole yhtään saatu, niin ennenhän on tullut särkeä ja ahventa varsinkin, niin on tullut paljon. Et sit on vaan ollut siitä, että on ollut kauhean pientä ja se on harmittanut, mutta nyt harmittaa se, että ei saa ollenkaan. Et ei vielä tiedä ollenkaan, vaikka hyvä tulos on nyt jo, että miten käy kisan, kun niin, ei se, tuu. Tietenkin tämä kieli siitä, että täällä on ilmeisesti se Laaksovirran Samu oli ollut harjoittelemassa eikä ollut oikein hyvin saanut kalaa ja ilmeisesti vähän nihkeästi on tullut kaiken kaikkiaan särkikaloja. Joku on tietenkin saanut niitäkin ja
Ja meitä nyt kiinnostaa varsinkin se, että meillä olisi 32 senttiä siihen vuoden katukalastajatitteliin, eli Suomen kärkituloksen tässä kohdassa. Ei se tietenkään sitä vielä varmista, koska kisoja on jäljellä, mutta että ei olisi kauhean iso ahventakaan vaatinut ja jonkun salakan tai muun siihen, mutta että tiukalta näyttää. Mitäs neuvoksi viimeisiin metreihin? Niin, no meillä on tossa toi pohja onkin viritettiin ja sillä yritettiin. Selkeästi ei toiminut tuo spinnerpeitillä koitettiin, niin se ei oikein lähtenyt liikkeelle. Et kyllä mä ihan niin kuin perusonkeen luotan tässä kohtaa. Sillä yritetään ja katsotaan kuin käy. Street Fishing Turku on nyt sitten käyty ja mestaruutta puolustettiin Veikon kanssa kunniakkaasti. Saatiin tosiaan heti alkuun ne 61-senttinen kuha ja 68,5-senttinen hauki. Sen jälkeen tökki vähän se muiden kalojen saaminen. Esimerkiksi ahventa ei saatu ollenkaan, saati lahnaa, kun siellä kuitenkin yli 40-senttisiä, jopa 50-senttinenkin lahna kisassa nähtiin. Mutta onneksi olkoon, voitto tuli komella Suomen kaikkien aikojen kovimmalla street fishing tuloksella. Joo, kiitos vaan ja onneksi olkoon myös, kiitos. Myös sulle. Ja paljon oli sen ansiota, että sä rakensit tosiaan tuossa aamulla Strike Pro tai CVC, mikä se nyt sitten onkaan varsinainen brändi, mutta Tournamentti pikin otit ja siihen pitkä koukkunen kevyt päinen niin kuin jikipää siihen ja sen perään vielä sitten, taikka sen eteen itse asiassa pistit tuommoisen Savage Gearin irtohenkari, missä on pikkainen lippa. Se oli varmaan aika hyvä fiilis, kun tuollainen oma itse tehty värkki sit niin kuin antoi heti ne kalat. Joo, just en ole koskaan ennen ollut koittanut. Vähän oli sellainen epävarmuus, että lähdet tällaiseen kisaan 3 tuntia aikaa ja sitten jollain uudella kokeilulla pitäisi kalaa saada, mut sitten alle 10 heittoa meni, kun tuli eka kala ja kyllä siinä aika hyvä fiilis oli sitten, että toimisikin tämä. Joo, se oli mahtava startti kisaan ja Suomen kärkitulos tätä ennen oli Lahdessa 165 senttiä ja siinä vaiheessa meillä oli sitten, kun sä oot alle 18-vuotias ja saat sen 5 sentin tasoituksen, niin meillä oli 134,5 senttiä tulos, niin siinä vaiheessa alkoi vähän hymyilyttää jo, että tässä on tosi hyvät mahdollisuudet. Joo. Alettiin jo vähän puhua, että tässä voisi 2 metriäkin mennä puhki, mutta eipä se nyt sitten ihan mennyt. Mutta komea tulos 174 senttiä, se on kaikkien aikojen tosiaan kovin tulos Suomessa ja sillä johdetaan myöskin nyt sitten tämän vuoden kilpailua siinä mielessä, että vuoden katukalastaja tittelin jahti on hyvällä mallilla. On toki mahdollista, että sen ohi vielä menee, mutta saa siinä ihan tosissaan töitä tehdä, kun 3 tuntiin 174 senttiä 4 eri kalalajista koostuvaa kalaa. Niin mitäs meidän loppupäivän särkihommat, mitäs pitäisi parantaa? No onkimispuoli vähän nyt sitten kaatota meidän 2 metrin tavoitteen, mikä siinä jo ehti innostaa, että ahventa tosiaan ei tullut lahnaa. Pasuri me saatiin, se oli ihan hyvä, se tuli pohjaongella ja siinä kohtaa se vähän kaatui se juttu. Me lähdettiin siinä, että me isoja petokaloja yritetään ja meillä oli aika isot jikit mukana. Yksi juttu olisi tietysti voinut olla, että ottaa ihan perus heittojikejä mukaan, niin olisi se isompikin ahven voinut sillä esimerkiksi tulla. Joo, mä luulen, että se oli vähän hölmö ratkaisu jättää ne kotiin ne normijigit, mutta ehkä ne sitten seuraavalla reissulla jopa huomenna siellä Uudenkaupungin kisassa otetaan mukaan. No yksi mikä on musta mielenkiintoinen havainto ehkä on sellainen, että kun me ollaan muutama kerta onnistuttu täkykalalla saamaan niitä kuhia ja haukikin joskus, niin siellä porukat kiertelee jo ja juttelee, että täky pitäisi kieltää ja siellä punnituspaikalla tai
kisakeskuksessa, niin kovasti kyseltiin niitä meidän täkyvirityksiä, vaikka totuus on se, että tällä kertaa ei täyllä saatu itse asiassa mitään kalaa. Et se on kiinnostava ilmiö vai miten sä koet sen? Että Niin, joo, se aiemminkin siitä jo ennen kisaa oli juttua, että tuntuu kauhean epäreilulta se sellainen sitten, että särkikalastajien mielestä ja niin kun, jos vaikka lahnaa yritetään, niin sittenhän se ei ole toimiva siihen, mutta se ei toiminut tällä kertaa. Toki meistä kauhean kauan ei ehditty uittaa, koska me saatiin niin nopeasti ne hauki ja kuha ja sitten päätettiin vaihtaa sillä vähän taktiikkaa, että olisihan sillä voinut saada kalaa, mutta näin se joskus menee. Pääpointti on se, että on semmoista arsenaalia, mihin se kala ottaa kiinni, että erilaisia vaihtoehtoja. Niin, ja tämähän tuli paljolti tämä isomman jikin käyttö oikeastaan siitä, kun alkukesästä oltiin vertikaalijigaamassa ja ruvettiin käyttämään aikaisemman 6 tuumankin jikisiä paljon 8 tuumasta vertikaalijikiä ja 2 tuumaa eli käytännössä 5 senttiä lisää pituutta 15-20 suurin piirtein kasvatettiin jikipituus ja huomattiin, että kyllä se karsi vähän sitä pientä kalaa ja antoi ehkä selvästi nyt tänä vuonna isompaa kalaa kuin normaalisti sitten semmoista perus puikon sijaan niin 2-4 kiloa. No mitäs toiseksi tulleellakin oli komea hauki, siellä oli isä ja aika pieni poika, niillä oli ilmeisesti tekniikka hallussa. Nekin otti Turun kaikki aikojen toiseksi parhaan vissiin mitan, 152 senttiä kyllähän se oli. Joo. Niin ihan sillai mielenkiintoinen. Jäikö jotain päällimmäiseksi mieleen? No joo, se oli. Sinänsä lähdettiin vähän harmitellen liikenteeseen, kun kadut tulvi ja saappaan puoliväliin asti tuli vettä, että mitäköhän tästäkin tulee, mutta aika lailla heti kun päästiin kisapaikalle, niin kääntyikin onni meidän puolelle, että loppui sade ja se on tietysti yksi asia, että sen loputtua tuli heti nämä kalat, että en osaa nyt sanoa välttämättä, että oliko se just se, mikä sen teki, että olihan meillä muutenkin hyvät lähtökohdat niin kuin paikkana ja niin kuin nämä jigit oli hyvät, että millä lähdettiin liikkeelle, mutta se oli tietysti yksi, mikä voi auttaa asiaa, että joka vuosi on erilainen, joka vuoden sää on erilainen, että tänä vuonna meni näin. Onko sulla jotain sellaista, mitä sä niin kuin muille katukalastajille voisit summaukseksi sanoa, että millä taktiikalta ja tekniikalta ja mikä voisi auttaa niin kuin onnistumaan näissä kilpailuissa? No ehkä se, että meilläkin tässä oli nyt aika selvää, että mitä me lähdetään hakemaan, että tämä ison kalan kokeileminen sillä jigillä, että ennenhän se täky on toiminut ja nyt se ei sitten välttämättä ollut se juttu, että kun just oli paljon sitä kyselyä, että miten toi teidän täkyjuttu toimii, niin se, että ei välttämättä lähtisi niinku sellaisten asioiden perään kauheasti haikailemaan, että mitä muut tekee, vaan että on se selvä visio, mitä itse tekee, niin sitten. Se on totta ja niin kuin monta kertaa sanotaan, että saatujen kalojen perässä ei kannata juosta, vaan niiden vielä saamatta tai olevien kalojen perässä, että tavallaan paikat ja kaikki vaikuttaa ja se osittain tässä on vähän sama juttu, että se, että apinoi sen täkykalastuksen, niin ei se välttämättä auta mitään, jos ei se sillä hetkellä tule, että tässä ehkä nimenomaan tämä monipuolinen välinen arsenaali ja erilaisten juttujen kokeilu voi olla, että toimii. Mut siinä tämänkertaisen street fishingin tunnelmia. Meillä oli tosiaan vaihtelevat mielenkiintoiset olosuhteet, loppuviimein huikea tulos ja huomenna mennään vielä koittaa Uuteenkaupunkiin, kun se on kuitenkin kohtuullisen matkan päässä, mitä sieltä saadaan, mutta oli jännää ja tosiaan nyt voi pikkusen henkseleitäkin paukutelle sanoa, että 6 kertaa Turussa on järjestetty, 5 kertaa on voitettu, josta me on voitettu sun kanssa 3 kertaa tää skaba. Ei se nyt varmaan ihan pelkkää tuuria ole, mutta tietenkin onnikin on vähän ollut myötä sitten, että meidän kokeilut on onnistunut. Joo. Kiitos ja onnittelut vielä. Kiitos. Tässä tämänkertainen street fishing jakso ja jos ylipäänsä tuo street fishing ja katukalastus kiinnostaa, niin kannattaa ilman muuta katsoa tuolta
Vapaa-ajankalastajien keskusjärjestön sivuilta hakee vaikka Googlella Street Fishing-kisat, niin löytää omalla paikkakunnalla voi vielä tänä vuonna olla kisa, mihin voi hyvinkin osallistua. Moro! Kalastajaradion mahdollistaa maa- ja metsätalousministeriö ja kalastonhoitomaksuvarat. Lisä- ja yhteystietoja saat osoitteesta www.kalastajakanava.fi/kalastajaradio.